Mikäs on mun tulevaisuuden menopeli? Miten tää toimii? Näin. Kuhan ei tulisi pyörätuolia tai motskaria tai... Ei Aasia. Kokeillaan uudestaan. Tulee taas joku aasi tuolta. Tai pyörä. Mä voin nyt on pyöränkin ottaa, mutta... Jos... Päätäs. Anna tuo Lamborghini vaikka tuosta, tai tuo Bugatti, mutta elää mene sinne alas. Ei sinne. No niin, tulisiko nyt joku hyvä? Ei. Ei. Oho. Kiitos.